Hyvää iltaa, rakkaat radiokuuntelijat ja television katsojat. Tänään, juuri tällä hetkellä, aurinko paistaa kirkkaasti ja ensimmäiset versot teidän suosikkihedelmä, marja ja perunakasveistanne ovat jo ilmestymässä. Ne kurkistavat maan alta, mikä tarkoittaa, että on aika aloittaa pitkät puutarha- ja peltotyöt. Ja se taas tarkoittaa, että joudutte viettämään paljon aikaa kumarassa asennossa. Kumarassa asennossa teitä odottaa lukuisia kumartumisia. Tämä aiheuttaa tietysti useimmille teistä selkäkipuja. Pitäisikö minun suojella teitä tältä? Se on velvollisuuteni. En vain pitäisi, vaan tietysti olen siihen velvoitettu. Siksi tänään, ystävät, opimme yhdessä kumartumaan niin, että emme vain saa tuloksia näistä kumarruksista täyden säkin muodossa, jossa on lempiperunanne tai muita karviaisia ja mansikoita, mutta myös niin, että siitä olisi teille hyötyä. Kuvitelkaa, että keräätte Coloradon kuoriaisia ja samalla treenaatte selkäänne, vahvistatte sitä. Eikä teidän tarvitse tämän jälkeen maata monta päivää uupuneena ja toipua taas. Seuraavan viikonloppuun asti. Seuraavaan mökkireissuun asti. Mieluiten mökille. Toki voi vain mennä grillaamaan, mutta kun kerran rakastatte perunoita niin paljon ja tykkäätte tuhota Coloradon kuoriaisia ja muita tomaatteja, niin annan teille tänään neuvon. Hyödyllinen. No niin, katsokaa kun kumarrutte. No, eli tämä sopii myös niille, jotka kokevat selkä- tai alaselkäkipua fyysisen rasituksen, kumartumisen tai kävelyn jälkeen. Ehkä alaselässä, ehkä rintarangan alueella, lonkkanivelten alueella, lantion seudulla. Missä tahansa kipu voi säteillä jalkoihin tai jaloissa voi olla tunnottomuutta. Kaikki on teitä varten. Kuunnelkaa tarkasti. Katsokaa, jos kumartuessanne liike tapahtuu hyvin lonkkanivelissä, niin silloin kumarrutte tällä tavalla. Että tässä pystyasennossa, tässä missä valmistaudutte, kyllä, juuri näin teette oman asianne. Tämä sopii myös kenelle? Sienestäjille. Tässä hekin, näettekö, sienestäjät kulkevat näin metsässä. Näin he menevät. Sieni, ja sinne he jo suuntaavat. Tämäkin on heille hyödyllistä. Sienestäjä nousee ylös, syö sienen. Sitten, oho, pähkinä. Yltää siihen ja ottaa sen. Seuraavaksi, katsokaa jos liike tapahtuu, niin lonkkanivelessä kallistuksen ja liikkeen aikana. Sitten, katsokaa, hän tekee tällaisia sienenmuotoisia liikkeitä. Selkäranka mukautuu myös siihen. Näettekö, ketkä siellä ovat? Kantarellit, mesisienet. Kaikki tulee olemaan hyvin. Mutta jos tätä liikettä ei tapahdu tarpeeksi, meidän täytyy taipua juuri selkärangasta. Ja nämä lukuisat taivutukset, ojennukset ja liikkeet tässä kumarassa asennossa aiheuttavat myöhemmin selkärangan vaurioita, nivelten ylikuormitusta, välilevyjen ylikuormitusta. Mitä sitten pitäisi tehdä? Katsokaa, kotimaiset tutkijat eivät pysy paikallaan. He tekevät jatkuvasti uusia löytöjä. Tässä on meidän lantio. Tässä on lonkkanivel. Tässä on reisiluu. Tässä on polvinivel. Tässä ovat meidän säärenluut. Sääriluu, pohjeluu ja jalkaterä tässä. Ja jos ihminen kumartuessaan ottaa liikkeen pääasiassa alaselästä ja selästä, tässä hän kumartui ja katsoo, aha, onko tämä kärpässieni vai kuitenkin myrkkysieni vai herkkutotti ja päättää kokeilla sitä. Tässä se on, hän otti sen. Noin, siinä. Ja hän maistaa. Näin hän herkuttelee. Joitakin sieniä voi syödä vain kerran elämässään. Tämä on yksi niistä. Nyt hän syö tätä sientä. Noin. Hänelle tulee selkäkipua tämän jälkeen, koska hän teki koko kumarruksen alaselän lihaksilla. Tässä alaselän lihakset auttoivat häntä keräämään sadon. Noin. Entä pakaralias? Se ei juuri jännittynyt tässä vaiheessa.
Ensimmäinen vaihtoehto. Ei optimaalinen. Toinen vaihtoehto. Poinen sienestäjä. Mitä hän teki? Tässä on lonkkanivel. Tai ei sienestäjä, vaan esimerkiksi kaivaja, mökkiläinen. Tässä. Hän teki liikkeen käyttämällä. Lonkkanivel. Näin. Noin. Näetkö? Noin. Juuri näin. Ja tässä hänen lihaksensa eivät venyneet, vaan olivat päinvastoin ikään kuin jännittyneinä. Näin. Ja tässä mitä hän pitää kädessään? Harat. Ryöstää. Ryöstäjä siis. Ja vielä hymyilee samalla. Ja aurinko, totta kai. Se ei ole musta. Se on keltainen. Se paistaa. Se aiheuttaa aurinkomyrskyn. Sitten päätä alkaa särkeä. Hänelle ei tule. Hänellä on panamahattu päässä. Aurinkomyrsky. Se pysyy ison pakaralihaksen varassa. Tässä on vielä lonkan ojentajalihas. Ja alaselkä mahdollistaa kaikki nämä liikkeet miellyttävästi, ilman kipua. Tämä tässä sitten kärsii 2 päivää. Hän voitelee selkäänsä voiteilla, ottaa tabletteja ja kuolee kipuun. Tämä tässä taas menee mielellään maanantaina töihin ja kertoo, miten löysi jonkun perhosen. No niin, ystävät, olen jo nähnyt ja kertonut siitä myös. Miten tehdään näin? Olisihan se hyvä, eikö? Jos kaikki on selvää. Mutta liikkuvuus ei anna kaikille mahdollisuutta tehdä näin. Mutta jokainen meistä voi käyttää pakaralihasta kumartuessa. Tätä varten on ensimmäinen harjoitus. Ison pakaralihaksen aktivointi. Ja tätä harjoitusta täytyy tehdä säännöllisesti. Katsokaa. Istuudumme lähimmälle tuolille. Etsimme tuolin. Tai vaikka joku jakkara. Tässä. Tämän kuminauhan laitetaan näin polvien ympärille. Näettekö? Aseta jalat leveämmälle niin paljon kuin kuminauha sallii. Niin, ettei venytys ole liian kova. Noin. Istutaan alas. Nojataan tuoliin. Laitetaan televisio päälle. Ja mennään. Tehdään tällainen liike. Eli tällä tavalla aktivoimme pakaralihaksen. No ei oikeastaan aktivoida, vaan kuormitetaan sitä, jotta se vähän jännittyy. Kun polvi liikkuu sivulle, pakaralihakset, iso pakaralihas ja keskimmäinen pakaralihas alkavat automaattisesti jännittyä. Huonosti, tai oikeastaan liian helposti. Asettakaa jalat leveämmälle. Ottakaa jäykempi kuminauha. Laittakaa tähän 2 kuminauhaa. Ja tehkää näitä liikkeitä. Eli antakaa jalkani muistaa tämän liikkeen. Juuri tämän liikkeen. Antakaa jalan ja pakaralihaksen taas toimia yhdessä. Jotta pakaralihas ymmärtäisi, että se voi seuraavaksi liikuttaa jalkaa. Katsokaa mitä teemme. Seuraavassa vaiheessa seisomme näin ja kohennamme housuja tällä tavalla. Näin. Ja nyt teemme tämän sivuttaisliikkeen, näettekö? Jalkamme muistaa tämän liikkeen. Pakara muistaa sen. Voit toistaa sen seisten, mutta se on hieman vaikeampaa. Eli jotta voit tehdä tämän saman liikkeen seisten, joillekin on helpompaa, jos kiinnität tämän kuminauhan polven yläpuolelle, joillekin polven alapuolelle. Ja kokeile myös hieman taivuttaa jalkoja näin. Ja sivulle, vähän levitä näetkö? Eli koukistetut jalat, jopa seisten, voivat tehdä tällaisia liikkeitä. Edestakaisin, edestakaisin. Noin, noin. Näin, 1, 2, 1, 2, noin, näetkö? Ja nyt. Kun kumarrut näin. Ja sinun täytyy hieman koukistaa jalkoja, venyttää kuminauhaa. Näetkö? 1. Tällainen liike. Yhdessä, juuri näin. 1. Yhdessä minun kanssani. Toistan. Ja nyt alamme nojautua eteenpäin. Nojauduimme eteenpäin, mutta pidämme tätä kuminauhaa edelleen kiinni. Näin. Ja nousimme takaisin ylös,
pitäen edelleen kiinni tästä kuminauhasta. Taas nojaudumme eteenpäin, nousimme ylös. Ei tarvitse nojautua kokonaan alas. Nyt katsokaa, jotta liike menisi oikein. Tulkaa lähemmäs. Menkää samalla tavalla kuminauhan kanssa. Älkää välittäkö ohikulkijoista. Tulkaa vain. Tulkaa seinän luo. Etäisyys. No, ei enempää kuin jalkaterän pituus seinästä. Suunnilleen jalkaterän pituus. Etäisyys. Riippuu pakaroistanne, kuinka paljon pitää siirtyä. Ja nyt asetatte pakaran seinää vasten. Noin. Jalat taipuvat tästä jo hieman. Ja nyt polvet levitetään. Ja tästä kumarrutte eteenpäin. Kumarrutte. Pidätte polvet tässä levitetyssä asennossa. Nousette takaisin ylös. Vielä kerran kumarrutte. Nousette ylös. Kumarrutte. Nousette ylös. Koko ajan polvet ovat rasituksessa ja menevät sivulle. Jos se ei oikein onnistu, kokeilkaa vähän alempaa. Ehkä vähän alempaa onnistuu paremmin. Taas eteenpäin. Sitten takaisin. Eteenpäin. Takaisin. Antakaa alaselän hieman taipua. Ei se haittaa. Jos se taipuu liikaa, kokeilkaa laittaa jalat kauemmas. Levittäkää taas polvet, nojautukaa eteenpäin. Pysykää tässä asennossa hetki. Tässä asennossa alaselkä jännittyy oikein ja pakaralihakset pysyvät jännittyineinä. Ne pitävät asentoa. Tämä on se ensimmäinen harjoitus. Useita sarjoja, useita toistoja. Toinen jalka laitetaan taakse, toinen eteen. Taas pakara laitetaan seinää vasten. Ja tehdään sama juttu. Nyt saman liikkeen tekevät polvet. Nyt toinen jalka on edessä, toinen takana. Ja kallistutaan eteenpäin näin. Kallistutaan takaisin. Kallistutaan takaisin. Koko tämän ajan kuminauhan pitää olla kireällä molemmilta puolilta. Nouskaa seisomaan, laittakaa pakara seinää vasten, venyttäkää ja kumarrutaan eteenpäin. Kumarrutaan eteenpäin, kun toinen jalka on edessä. Eteenpäin kumarrutte, ette keskelle, vaan lähemmäs tätä jalkaa. Ja näin. Se jalka vetää kuminauhan kireälle. Juuri tähän suuntaan kumarrutaan tämän harjoituksen aikana. Tämä on ensimmäinen vaihe harjoituksista. Toinen vaihe. Otetaan vielä yksi kuminauha. Kiinnitämme sen ylös. Asetumme samaan asentoon, juuri kuten teemme seinän vieressä, kun jalat olivat samalla linjalla. Otetaan kuminauha näin ja painetaan sitä itseämme vasten näin. Viedään jalan suuntaan. Kuminauha venytetään ja nyt kumarrutaan eteenpäin. Kumarrutaan eteenpäin. Ja kuminauha kiristyy näin. Näettekö? Näin me kumarruimme. Ja hitaasti nousemme takaisin ylös. Vielä kerran. Kumarrutaan. Jos kuminauha ei kiristy kunnolla, voitte jopa suoristaa käsiä vähän. 1 ja suoristutaan takaisin. 1. No niin. 2. Oikein. 1. Oikein. 2. Noin. Sitten laitetaan toinen jalka eteen. Ja sama juttu. Tehdään sama asia. Voi tehdä näin, voi tehdä noin. Pääasia, että tähän syntyy vastusta. Sitten astutaan hieman pois seinästä. Sama juttu, että olisi enemmän vastusta. Kallistaudutaan eteenpäin. Eli voi olla aivan seinän vieressä, sitten voi siirtyä vähän kauemmas. Katsokaa, miten teille on mukavampaa. Ja tässä asennossa voitte sitten harjoitella näitä kallistuksia vähän alempana, vähän alempana. Mitä tässä vaiheessa tapahtuu? Tässä vaiheessa myös ylhäällä oleva kuminauha on kireällä. Tässä sisällä. Tarvitaanhan punaista väriä. Se on sisällä. Tämä suoliluu lannelias alkaa myös toimia. Sillä on suuri merkitys alaselän stabiloinnissa. Näin. No niin, ystävät. Nyt. Sen jälkeen, kun olette tehneet nämä harjoitukset, teidän olisi tietysti pitänyt ennen näitä harjoituksia tarkistaa, miten kumarruitte eteenpäin. Joten oletetaan, että tarkistitte. Ja nyt verratkaa. No niin, kokeilkaa tehdä sama taivutus.
Kokeilkaa vaikka poimia sieniä, marjoja. Ja katsokaa, kuinka paljon tämä on mukavampaa. Näin, ystävät. Nyt pakaralihakset ja selkä ovat valmiita puutarha- ja marjatöihin. Juhlalliset, innostuneet kommenttinne. Kuvailethan vaikutelmiasi kommenteissa. Lukuisat harjoitukset ovat myös saatavilla kuvauksen linkin kautta 2 päivän ajan kaikille halukkaille, jotka ehtivät seuraavien 5 minuutin aikana katsoa kuvauksessa olevaa linkkiä. Nähdään seuraavissa lähetyksissä.